Tiedättekö, kun joskus on sellaisia juttuja, jotka ihan ok, niitä ei välttämättä niin hirveästi tykkää käyttää, kun niistä puuttuu se joku juttu. No, tässä on elävä esimerkki. Tää tuoli terassilla. Mä oon tykännyt istua tästä tosi paljon oikeastaan. Mutta aina on ollut joku semmonen, että ei jaksa. Sitten mä mietin, että mikä tässä puuttuu. Mä tajusin, että mä haluan saada jalat ylös. Ja sitten mä mietin, että mulla on ompelukone, mulla on kankaita. Mä teen tähän jalkatuen. Ja sitten mä tein sen, kuvasin sen. Ja tässä on tulos. Moro! Tervetuloa taas mun kanavalle. Tai tervetuloa, jos sä nyt vasta mut satuit löytämään. Mun nimi on Riikka ja mä tykkään tosata kauniita juttuja itselleni. Mä tykkään tehdä käsilläni paljon ja käyttää sitä myös rentoutumiskeinona. Nyt on sunnuntai. Tiedättekö, kun on semmonen olo, ettei tiedä, että mitä tekis vai eikä tekis mitään. Mulla ainakin tuntuu aina silleen, että mun on vaikea olla tekemättä mitään, koska se tuntuu siltä, että aika menee hukkaan. Mutta joo, mä haluaisin tällaisen jalkatuen mun riipputuoliin ja mä haluan käyttää siihen jämäkangasta, joka on mun vanha riippumatto, jonka mä uudelleen käytin semmoisen kansituolin korjaukseen. Mä laitan siitä videon tohon, se on englanninkielinen video. Mut joo, mä haluaisin tehdä siitä kankaasta siihen mun riipputuoliin jalkatuen. Ja mä ajattelin, että mä kuvaan sen taas. Ja koska mä haluan tulla paremmaksi myös editoimisessa, tää on ihan hyvää tällaista harjoitusta. Mä yritän myös saada jonkinnäköistä jonkinnäköistä sellaista jatkumoa tähän, että millä kielellä mä milloinkin postaan, mutta katsotaan, jos tää kävisi näin, että mä teen välillä suomea, välillä saksaa, välillä englantia. Laita kommenttia alas, mitä oot mieltä. Terveisin ulkosuomalainen Saksasta, joka on pääsääntöisin englanninkielisessä työympäristössä. Eli tehdään nyt toi. Saadaan pois päiväjärjestyksestä. Tässä on nyt tää loppukangas lattialla. Mä meinasin, että mä tosta katkaisen noin ja otan tosta vaan sellaisen pätkän. So now 3 edges are finished. Miksi mä puhun englantia? 3 reunaa on nyt viimeistelty saumurilla. Ja nyt mä haluan laittaa tähän pitkään reunaan kanttinauha. Päädyt mä vaan taitan tolle ympäri, että mä saan sinne jonkinnäköisen narun tai nauhan niin kuin läpi ja sit siitä viritettyy sinne ylös. Problem. Ajattelen, missä mun ompelukone virtajohto. Eli me lähdettiin pikku mutka matkassa. Hei, eikö moi? Mulla tänään välähti, vai viime yönä, kun mulla on viimeiset videot, mä nyt editoin yhtä videoa, ja mulla on siinä ollut jatkuvasti se semmonen tarkannuksen Mä tajusin, että mä voin vaihtaa ton linssin tohon. Nyt mulla on uusi linssi. Tärinä. Toivottavasti tarkentaa kuitenkin. Testataan. Mut joo, mä löysin sen virtajohdonkin. Se oli tossa lattialla muiden johtojen seassa. Eli nyt jatketaan. Eli ajatuksena on nyt, että mä ompelen tähän pitkälle sivulle kanttinauhan. Ihan tälleen suitsait sukkelaan. Mä en tätä yleensä tähän en jaksa laittaa kiinni millään, vaan mä vaan ompelen. Vaan reunat vastakkain. Avatun kanttinauhan ton yhden reunan tuohon
kankaan reunaa vasten ja suoralla ompleella silleen sopivaa vauhtia. Lähetän tänne reunaan vähän tätä ylitä. Se on käännetty sitten tuossa sisään. Sitten vaan käännän tätä päälle. Ja nyt siis täältä nämä ensin käännetään noin. Sitten pannaan taas se mun kenno ommeen vähän ehkä pidempänä. Noin. Ja sitten tykitetään takaisin ton voidaan laittaa tonne. Vähän tuntuu siltä, että se olisi jäämästä johtuen vielä. No niin, ja sitten ommellaan takaisin. Ja kun kuulostaisi siltä, että ompelukone neula olisi vähän tylsän oloinen, paksuttaa. Täältä mä taas käännän pätkät tonne sisälle. Mitä tarvitsisi sen päätellä. Sitten avaan tän. Taitan sen tonne sisään. Taitan tuohon päälle. Sitten pitäisi tulla suht nätti reuna. Eli nyt tää yksi pitkä reuna on päätelty kanttinauhalla. Ja nämä mä jätän pelkälle saumurihuolittelulle. Mutta nämä päät, nämä haluan aina napoa tonne sisään. Ja pujotan tosta ensin ton neulan tonne läpi ompeleeseen. Sitten mä taitan kahtia. Työnnän sen tosta neulan lävite. Pikkasen, että se on siellä sisässä. Ja sitten mä hulautan sen tänne. Mielellään aina taustapuolelle, mutta mä nyt en ole ihan varma vielä kumpi on tausta ja kumpi on etupuolella. Mä yritän sen laittaa tohon silleen tohon keskelle. Ei sillä sinänsä merkitystä, se häviää tonne aika hyvin. Mulla on yleensä tapana käyttää tällaisia värikkäitä, ei kankaan värisiä lankoja, kun mä teen. Se antaa sille semmoisen kivan vivahteen. Ja sitten kun se on tää tämmönen sääntö, että jos et sä vois sitä peittää, niin se on tarvii sitä korostaa. Niin mä yleensä aina korostan mieluummin sitten. Ja mä oon yleensä aika tarkka, minkä värisellä mä teen. Itse asiassa keltaista mä oon käyttänyt varmaan suurimmassa osassa mun tekeleitä. Se jollain tavalla on
hauska. Turkoosi on kans kiva. Ja pinkki tietty. Tässä on nyt keltaiset langat. Noniin, se on päätelty. Sitten seuraava homma oli se, että mä taitan nää näin. Tässä näkee tosi hienosti, miten epäsuora tämä mun reuna on. Voi. Emme anna senkään häiritä. Periaatteessa mä voisin taittaa ton tonne alle. Tai mä voisin pinnata ja laittaa tosta ommella kiinni. Mitäs tämän toinen päälle? Tähän on suorempi. Pitääkö nyt ommella tuo toinen puoli vielä uudestaan? Mistä kukaan? Vai näetkö? Mä taitan sitä vähän enemmän. Mä taitan sen näistä, mutta taitan sitä vähän enemmän tuonne, että se näyttää suoraan. Hyvä idea, hei. No niin, ja sitten se mun ajatus oli se, että mä laitan tähän jonkun nyörin tosta niin kuin läpi. Ja sitten viritään sen sinne ylös sinne tuoliin. Mä veikkaisin, että tuo voisi olla aika hyvä semmoinen silmämääräisesti hyvän kokoinen. Mä yritän laittaa sen nyt silleen, että mä saan sen taitoksen tuohon mukaan. Noin. Nyt mä voin ommella tuosta vaan päältä läpi. Minun kenno-ompeleella. Tasapuolisuuden nimissä tää toisesta päästä samalla tavalla. Periaatteessa mulla riittää silmämäärä, mutta katsotaan. Katsotaan nyt ihan mitalla. Tästähän tein suo 3,5 sentin taitoksen nyt nähtävästi. Kas suunnilleen pitää tänne kautta linjan. Joo, 3,5 sentin taitos. Teralla noin. Eli näin, tässä on mulla nyt 2. Tän mä ompelen tosta läpi sillä kenno-ompeleella. Haluan nuo raidat kohdalla. Meiltä loppuu alalanka. Nyt olette viritetty sinne aika korkealle, mutta ei voi mitään. Eli alalanka. Otamme puolen. Viritetään tää ympäri näin. Lanka läpi. Tässä on näppärät näin. Reijät ja sit mä pidän kiinni tälleen tiukasti. Aina puolaamaan. Katkaisen pätkän. Helppoa on.
Aina kun vedän tonne päin, niin sen pitää pyöriä tonne vasta suuntaan, niin silloin se on oikein. Mulla on tämmönen hienous tässä uudessa koneessa. Automaattinen langan ujotin. Tosi näpsä. Näin. Jatketaan. Jäämme tuon vähän niinku välille, mutta se ei haittaa, tää ei. Vähän sen laitan siitä niinku vähän sen limittäin toi ommel ja sit jatketaan. Viimeistellään sit kohta. Jos toi näyttää toi niinku, mä haluan nyt, että noi menis kohilleen noi väriraidat. Jos se näyttää siltä, että se tekee tuossa sellaisen kurtun tohon eteen, niin neula alas ja nostaa ton jalan ylös, laskee jalan takaisin alas, niin se vähän ainakin tasoittaa sitä, niin se tulee huomattavasti paremman näköinen. Tulee aika usein eteen, ainakin mulla. Mut mä kun teen vähän tälleen suurin piirtein, niin se nyt tietysti vähän saattaisi olla helpompi tehdä, jos se olisi paremmin valmisteltu. Enemmän neuloja esimerkiksi tässä. Sitten kun tälleen vähän niin kuin etukäteen rupeaa sitä niin kuin preppaamaan, niin se tulee paremmin. Sitten kun mä en oikein vielä tiedä, että kuka sä oot, niin mä en tiedä, miten tarkkaan mun pitäisi näitä niinku kertoa. Se, että mä haluan vaan niinku inspiroida kanssa ihmisiäni tekemään kanssa juttuja käsillään, koska se on oikeasti terapeuttista hommaa. Sitten tulee aina hyvä mieli. Paitsi jos menee kaikki ihan tai onko miksi, niin sitten se voi olla, että ei tule hyvä mieli, mutta lähtökohtaisesti tulee hyvä mieli. Sen verran vielä mä ompelen tämän toisen nyt ilman kameraa, mutta sen verran, että mä yleensä orientoidun tämän. Ohjaan tätä mun tekemistä sillä, että mä katon joko tähän, mä katon näiden haarukoitten mukaan. Et nyt mä niin kun yritän pitää tämän mun taitoksen reunan tässä tämän ensimmäisen jalan sisäpuolella. Tätä mä en edes katso, että miten paljon se on täältä, ja se tietysti voi nyt sitten taas kostautua, jos se on ihan huonosti taiteltu, huonosti mitattu ja laitettu, mutta ainakin se nyt tältä puolta sitten näyttää hyvältä. Ja sitten mä katson, kun mä sen viritän tonne, että kumpi puoli on nätimpi. Onko se tää taitospuoli, vaikka tässä on se taitos, vai onko se tää NS? No ei mitään NS, tää taitokseton puoli. Mut mä teen tän, niin sit pujotellaan. Mut se vielä, että jos mitenkään mä ottaisit kertoa, että kuka sä oot, niin mä osaisin tehdä paremmin oikein tyyppistä matskua. Kävisikö? Et sä viitsisit sä. Sellainen siitä nyt tuli. Tuo on tullut reuna, siellä on kanttinauha. Tämä toinen puoli näyttää kans aika hyvältä. Mä lähdin kaivaa tuolta nyt jotkut narut tohon, jonkun nyörin. Jos et ole vielä kuullut, niin mä oon semmonen tietyn tyyppinen hamsteri, mulla on vaikka mitä kaikkea. Ja miksessä? Tässä olisi yksi hyvin potentiaalinen nyöri, mutta tää ei ole kuin tää yksi. Ja se johtuu siitä, että tää on mun miehen housuista joku jutska. Mutta tää olisi muuten hyvä, mutta tää ei riitä mulle. Sitten mulla on ihan tällaista niin kuin laukkuhihnaa. Puuvilla hihnaa, mutta mä en halua käyttää tätä, kun tää paljon paremmin saa käytetty johonkin muu. Sitten mulla on tällaista ihan perus
puuvillanyöriä paikallisesta rautakaupasta. Mä teen tästä ne. Koska mä en usko, että se tarvii olla paljon sen jykevämpää. Tai sitten jos tarvii, niin sitten pitää tehdä jotain. Mitä sitä sanoo? Ei saa käyttää kiipeilyä. No en mä nyt kiipeilyyn käytä. Eikä saa laittaa painoa. No mutta ne on vaan mun jalat. Se on ihan hyvä. Tehdään tällä. Eli tää. Millä sulla sen pujotat tuonne? Sukkapuikot. Tadaan! Lähdetään katsoa ihan paikalle, mitä tää näyttää. Tähän tarvitsee sen jalkatuen. Ja nyt mä siis tähän laitoin vain pidennysnarut. Ja mä ajattelin, että mä vaan viritän sen tohon ja testataan. Tiedätkö, kuinka sellaisia iltoja, ettei niinku jaksa tehdä yhtään mitään. Sit voi tulla vaan lököttää johonkin. Kuuntelee Lillin laulaa, kunnes tulee niin kylmä, ettei enää viiti istuppia. Tai just sellaiseen sopii.